Kiekko antaa ensin. Kiekko antaa Kiekko antaa kolmas maali tekijälle 81. Korhoselta hyvät liikkeet. Onkohan Joona Korhonen sitten se Ilves-peluri, joka tänä vuonna KV:ssa läpimurtonsa tekee. Korhonen toki on jo pari vuotta ollut KV:ssa. Mukana kun nyt sitten Samu Bau täräyttää sen KV:n kauan kaipaaman kavennusmaalin yläriman kautta pistää 18-vuotias Bau kiekon verkkoon ja maalilaut raikaamaan. KV:n nuorisolaisketju. Tässä nähdään, Korhonen jättää siihen Baulle ja sen jälkeen veto lähtee ja riman kautta sisään ohi toistaiseksi kyllä erinomaisesti torjuneen Mikko Holopaisen. Tähän ei nyt enää sitten Holopainen voi mitään ja koko ketju tuosta pisteelle menee. Korhonen ykkössyöttäjä ja Kos siitä myös syöttöpisteensä. Kiekko vastaa viides maali tekijänä 20 Olli Maanso.